tultiin tänne Annan talolle katsomaan mehiläisiä. Ja me ollaan siis mehiläistarhaajia, stadin tarhaajia. Tulkaa mukaan. Annan talon pihassa asustaa tänä kesänä noin 50 000 mehiläistä. Mehiläistarhaajat käsittelevät pesää varoen, ja savuttimen avulla mehiläiset pysyvät oikein rauhallisia. Mehiläiset keräävät lähialueen puista ja kukista vettä ja valmistavat siitä herkullista hunajaa. Siitepölyä mehiläiset keräävät niiden poikasten ravinnoksi. Samalla mehiläiset pölyttävät kasveja. Pölytys onkin mehiläisten kaikkein tärkein työ. Aila ja Saara tarkastavat, että pesässä on kaikki hyvin. He kurkistavat mehiläisten ruokakomeroon. Onko siellä tarpeeksi siitepölyä? Onko paljon hunajaa? Ja onko se peitettyä? Mehiläiset peittävät hunajan, kun se on valmista. Yhdessä tällaisessa pesälaatikossa voi olla yli 20 kiloa hunajaa. Aika paljon. Kun pesässä nähdään munia ja toukkia, tiedetään, että siellä on kuningatar. Kuningatar on ainoa, joka munii. Ja kaikki pesän mehiläiset ovat kuningattaren jälkeläisiä. Katsotaan, löytääkö Aila ja Saara pesästä kuningattaren, eli emon.
Lopuksi pesä suljetaan huolellisesti. Laatikot laitetaan samassa järjestyksessä kuin ne olikin. Sen jälkeen mehiläiset saavat taas rauhassa jatkaa touhujaan. Oliko paljon hunajaa? Joo, todella paljon. Ja oli kiva auttaa mehiläisiä. Mitäs hyötyä niistä mehiläisistä on? No, niistä on todella paljon hyötyä, että ne pölyttää kaikki kukkia. Kaikki kuvat on niin nätee, että niitä ei saisi repiä. Sitten kaikki mehiläisillä on todella paljon työt tehty, että ne saa pitää kesän jälkeen tauon. Ahkeria. Joo, todella.